Mä jotenkin aloin ajattelemaan, että mikä on semmoinen eläkevirka, että minkä löytyy semmoista intohimoa. Ja se ehkä ajatus mut pysäytti, koska mä muistan, kun mä katsoin erilaisia työpaikkailmoituksia ja mä mietin, että näistä ei mikään ole semmoinen, että mä voisin sanoa, että mulla syttyy intohimo tähän tekemiseen. Ne oli ehkä ensimmäiset fiilikset, mitkä sai mut sitten pohtimaan, että jos mä olisin yrittäjä, niin voisinko mä silloin sanoa, että siihen työhön on jotenkin intohimoinen suhde. Koska mä uskon, että kun kokee intohimoa jostain asiasta, niin silloin siitä myös niin kun nauttii ja sen on niin kun vaikeampaa olla raskasta ja sen on vaikeampaa tuntua raskalta, kun se tuntuu intohimoiselta. Sitten toinen oli ehkä semmoinen taloudellinen näkökulma, että mulla on 3 lasta. Mutta mä haluan jo pohtia ehkä heidän elämää, että kun he kysyy, että hei, mä haluaisin lähteä nyt tonne ja tonne opiskelemaan, on se sitten kotimaassa tai ulkomailla tai missä tahansa. Mitä mä sille lapselle vastaan? Tai miten mä oon työskennellyt elämässäni, että mä voin sille lapselle vastata niin kuin mä haluan vastata? Että okei, mene vaan. Mä järjestän asioita. Me perustettiin Cleor mun yhtiökumppaneiden kanssa 2018 ja siitä asti on matkaa taivallettu. Ostettiin silloin alussa heti tämmönen tuulikaappimattojen myyntibisnes tähän Cleoriin. Kun me tultiin niin asennuskulmalla tähän markkinaan ja bisnekseen, syntyi valtava tarve omille tuotteille ja pohdittiin sitä kauan, että pitäisikö meidän tuote kehittää ne, pitäisikö meidän maahan tuoda ne, pitäisikö meidän ostaa joku yritys, jolla on ne tuotteet. Ja sitten päädyttiin viime vuoden lopulla 2022 joulukuussa yrityskauppaan, jota neuvoteltiin suurin piirtein vuoden verran, niin ostamaan yhden yrityksen tämmöisen kuin Hanituote Oy:n osakekanta. Ja sieltä me saatiin sitten nippuvarusteita, kaikkea mitä sä näet julkisten tilojen saniteettitiloissa. Ja ollaan tietysti laajentamassa tätä repertuaria sitten tulevaisuudessa. Mutta tällainen yrityskauppa tehtiin ja tämä palveli sitten meidän bisnestä siltä osin, että tämän asentamisen kylkeen saatiin omat tuotteet. Yrityskaupan toteuttamisvaihe meillä eteni sillä tavalla aika rauhallisesti, että tässä oli semmoinen twisti mukana, että verotuksellisista syistä kauppakirjat voitiin tehdä oikeastaan vajaan vuoden päästä vasta siitä, kun me ensimmäisen kerran mentiin myyjiä tapaamaan. Se loi tälle tietynlaisen aika verkkaisen aikataulun. Mutta tunnetasolla mulla oli oikeastaan kauppakirjan allekirjoituspäivään saakka vähän epävarma olo. Tämän prosessin aikana niin meillä kyllä, ja uskon, että jokaisessa yrityskauppaprosessissa, niin näitä tämmöisiä yllättäviä tekijöitä, uusia asioita tulee myöhemmin vastaan, jotka sitten ajautuu neuvottelujen kohteeksi. Ja molempien osapuolten on varauduttava siihen, että yllätyksiä tulee. Ei siis pelkästään hintaan vaikuttavia, vaan muitakin semmoisia asioita. Yksi semmoinen puoli tässä yrityskaupan neuvottelussa ja siinä vuorovaikutuksessa ostaja ja myyjän välillä, niin siis siinähän täytyy luottamuksen rakentua puolia toisin. Ostajalle pitää syntyä luottamus siitä, että tämä yritys, mitä nyt suunnitellaan ostaa, on sellainen kuin sen pitää olla meille. Ja sitten myös, että myyjä on tietyllä tavalla luotettava, mitä se lupaa tehdä yrityskaupan jälkeen, jos sellaista tarvitaan. Niin et se pitää jotenkin paikkansa ja se on totta. Sitten tietysti mä oon huomannut, että myyjäkin tarvii tietyllä tavalla luottamusta ostajaa. Ja ainakin siis tässä tapauksessa, kun kyseessä oli perheyritys, ei sitä perheyritystä myydä kelle vaan, vaan sen pitää olla jotenkin uskottava taho. Koska myyjällä on semmoinen fiilis, että se mitä ne on rakentanut, niin sen pitää jatkua eikä se saa tuhoutua. Me niin kuin osapuolina meidän pitää alata luottamaan toisiinsa, niin samalla me tiedetään, että molemmat ajaa hurjasti omia intressejä tässä kaupan teossa. Ja molemmilla on koko ajan ajatuksia takataskussa. Pitää rakentaa hirveästi luottamusta, mutta toisaalta taas ollaan ihan eri puolilla pöytää. Ja tää tuo usein semmosia ristiriitaisia tunteita. Kumpikaan ei huijaa missään tapauksessa, mutta koska molemmilla on omat intressit siihen kauppaan, niin se luo vähän semmosen jännitteen. Ehkä siihen voisi rohkaista, että aina kannattaa kysyä, koska mä väitän, että kaikki yritykset on myynnissä.
se, että onko ne justiin niin kuin nopealla aikataululla myynnissä tai johonkin tiettyyn hintaan myynnissä tai jollakin semmoisella ajatuksella, kun ostaja on ajatellut, niin ei välttämättä. Mutta jos annetaan vähän aikaa ja niin kuin molemmin puolin asiat on riittävällä tavalla niin kuin samat intressit ja muut kohtaa, niin mä väitän, että suurin osa yrityksistä on kyllä myynnissä. Jos mä pystyn omalla tekemiselläni sellaisen ajanjakson kuin mun oma elämä aikana jotain tekemään niin, että mä voin parantaa tai edesauttaa mun lapsen tulevaisuutta, niin jos ei siinä ole merkitystä, niin herää kysymys, että missä sitten on.